Sitten mä saan kiikkuun. Kamera. Mamma, sieltä sitten mä saan kiikkuun. Äiti, mä otan itestä kuvan. Käännetään sitä vähän, se on vähän huono. Noniin, eikö istu vaan siellä? Istuuko sä hyvin nyt siellä? Äiti, sitten mä saan keinuun. No niin, nyt otetaan kova vauhti. Pidä kiinni. Pidä kunnolla kiinni. Äiti! Otetaanko lisää vauhtia? Joo joo, Ilma on seuraava. Äiti! Äiti, kato miten kovaa mä pääsen! Jee! Jee! No niin, vaihdetaan, niin Vilma pääsee. Okei, sit kun nää vauhdit... Hyppääkö se sieltä pois? Nappaanko mä ton kameran? Joo. Oho! Ja sieltä tuli. Vilman vuoro.